Infinity-sarjan hiihtopuku täyttää oikeastaan kaikki toiveet, mitä voi hiihtopuvulle asettaa. Soveltuu hyvin kovaan ja rauhalliseenkin menoon. On hyvin joustava materiaali, ei rupea kirjaamaan kovemmassakaan vauhissa. Itse tykkään siitä, että on niin ajaton design ja säilyttää kyllä tyylikkyytensä isältä pojalle. Myös vettä hylkivä pinta ja se, että materiaali ei kahise, tekee puvusta miellyttävä. Kestävä materiaali takaa sen, että kilometrimittari ei tule heti täyteen, joten ei muuta kuin kovaa ajoa ladulla.